Kakkosella kiire, menettää kiekon Samuel Saloselle. Samuel Salonen antaa siihen Saramäelle ja Saramäki painaa kiekon maaliin. Ja peli on 1-0, kun 17-11 on ottelun ensimmäistä erää jäljellä. Siitä JYP Akatemialle kohtuu helppo avausmaali. Kyllä joo, kyllä tämä Keukon pikki meni aika puhtaasti, että jotain taisi äsken sanoa siitä, että pelin tekeminen todennäköisesti vaikeutuksena sitä painetta antaa, ja tässä on hyvä esimerkki siitä, tuli kunnon palkinto sitten siitä. Niin. Ja Samuel Saloselle isot propsit, nopea luistelu sinne vielä ja hyvä syöttö vielä siihen. Kyllä, erinomainen syöttö. Aika huimaa. Sitten Nenonen yrittää halkaista neljän, mutta ei onnistu siinä. Kanninen lopulta saa kiekon, pääsee ampumaankin hyvin, mutta ohi menee. Sitten kiekko viivaa. Jaakko Jokinen on siellä, pomputtaa pikkaisen. Saa kiekon kuitenkin neljän keskelle, sitten Nenonen ampuu ja se ranne rävähtää. Ja Antti Karjalaisen kainalosta peli 2-0, kun 14.22 on ottelu ensimmäistä erää jäljellä. Tässä juuri nähti sen Nenosen rannelaukaisesta ollut puhe. Kyllä se aika näpäkästi sieltä lähtee. Karjalainen ei osannut oikein odottaa sitä laukasta. Pikkusen... tarkasti sinne patjan päälle. Kyllä, kyllä. Kuuluisa Krokilasin korkuinen veto. Nimenomaan. Ja sitten pikkasin semmoista tilanteesta, että sinne Pelaamo haisteli läpi ajon paikkaa heti neljän ajoa ja sitten pääsee tuosta neljän keskeltä antamaan suoraan syötystä paikan. Oikeastaan vaarallisemmalle kaverille varmaan koko sarjassa tällä hetkellä. Kyllä. Suutari ei saa kiekkoa. JYP Akatemia palauttaa paineen. Nenonen, hyvä syöttö Samuel Saloselle, mutta hyvin saa myös poikki! Sitten lähtee Nenosen kylmän viileä ranne. Räpylä käden ylänurkkaa ja se nyt oli sitten toinen osoitus tuosta ranteesta. Kyllä joo, että kyllä sen aikamoinen maalintikiaainistus on Enosella jo erittäin tärkeitä onnistumisia, niin kuin ekan jälkeen sanottiin, että itseluottamus on kuitenkin tässä lajissa niin tärkeä osa ja mikä sen parempaa kuin kaksi maalia sen itseluottamuksen ruokkimisen. Niin ja tollaista paikasta, kun saadaan kesän ensimmäinen ampiainen tänne selostamaan, kun lähdetään karkuun koko porukkaan. Mutta joka tapauksessa 10.39 on jäljellä ottelun toista erää ja saa nähdä, merkitäkö siihen lopulta Samuel Salonen. On se kyllä nätti maali, ei auta mikään. Joel Sundia yritetään taklata irti kiekosta, mutta mies kynäilee itsensä paikkaan, ampuu pienestä kulmasta. Mutta huti menee, kiekko kuitenkin viivassa Ville Virtasella ja peli on 4-0. Onko se sitten Ville Virtasen laukaus, mikä sinne suoraan uppoaa, siltä ainakin tuuletukset näyttää. Mutta 2.24, kun ottelun toista enää jäljessä, JYP Akatemia alkaa naulata tätä peliä. Kyllä se näytti livekuvasta hieman siltä, että Karjalainen jätti etukulmaa auki ja sattui jäätä pitkin lipumaan sisään sieltä. Että semmoinen ensimmäisiä pieniä virheitä, jotka voi tuosta mennyt maalia. Toki hyvä maskikin. Aika karu maski on kyllä tuossa kyllä tilanteessa, on. Mutta totta kai jää, jos se jäätä pitkin menee, niin kai tuo jään pitäisi peitossa sinänsä olla. Sundin laukaus kieltää. Noinkohan Joel Sund saa siitä... syöttö, kyllä se suoraan menee, niin se menee. Poikittain lähtee laukaus kouvalaiselta, mutta maalia ei vieläkään tule. Pelaamo pitää kiekkoa, antaa Mäkitalolle. Mäkitalo viivan Tarkkaselle, Tarkkanen ampuu! Ja on komea maali, 4-1 on tämä ottelu. Juha Tarkkaselta oikein hieno rannelaukaus viivasta. Kyllä, ehdottomasti. Ja ei nyt voi, on Akatemia ollut selvästi parempi joukkue, mutta ei todellakaan mikään vääryys tämä maali. Ei että missään tapauksessa. Voisi sanoa kuitenkin, että Keupolta on ollut ihan nousujohteinen esitys tänään ja kolmannessa erässä on ollut hyviä paikkoja ja nyt se tulee palkituksia. Niin, aina tietysti ikävä jossitella, mutta jos tämäkin maali olisi tullut vaikka sitä ensimmäistä ylivoimasta, niin tämä peli voisi olla hyvin erinäköinen. Mutta paremmin myöhään kuin ei silloinkaan. Juha Tarkkasellekin varmaan vaikea peli hänelle, ainakin pakkiparin kanssa Olli Tervon kanssa nyt ei välttämättä ollut niitä helpoimpia pelejä. Ja kun Topi Nättinen lähtee nostamaan vielä hyökkäystä, taitaa tulla näpeille huitaisu Jes Pelaamolta tuossa tilanteessa. Mutta JYP Akatemia ottaa vakuuttavan voiton 4-1, 3 pistettä plakkariin sitä kautta. Ja hyvä aloittaa kausunakin. Aika väkevä voitto JYP Akatemialta, vai kun? No kyllä, hommia tehtiin ja se näkyy tänään tulostaululla, että jalka liikkuu ja kiekko liikkuu, niin kuin sovittiin. Niin, siinä... tavallaan vastustaja näytti jopa asettamalta, mutta kuitenkin aika paljon, ainakin tältä ylhäältä käsin näytti silleen, että te teette sen vähän niin kuin omalla työllä asettamalla. No kyllä, että ei otettu tyhmiä jäähyä. Siinäkin puhuttiin, että niitä tuossa harjoituspeleissä tuli paljon, että ne karsittiin pois tänään ja ehkä se vaikutti sitten tuohon tulokseen jollain tavalla. Niin, runkosarja alkoi tietysti aina siitä uutta ja ihmeellistä, että aina tuomareiden puolesta varsinkin kokeillaan jotain uutta. Onko nyt tälle kaudelle tullut jotain terotuksia siihen linjaan, tai onko jotain asioita, mitä sen kanssa on joutunut miettimään?
No ei, että tuli semmoista viestiä, että nyt saa niin mailalla palata kovempaa, niin kuin, jos se tulee tuohon alakäden alapuolelle, että se on mun mielestä aika hyvä muutos silleen, että tulee niitä semmoisia vähän sählyomaisia jäähyjä pois sinne, että se on hyvä muutos. Niin pidetään jääkiekkona. Joka tapauksessa tästä eteenpäin kolmen pisteen voimi ja vastassa on Sappo perjantaina Savonlinnassa. Minkälaista ottelua siitä odotat? No, saman tyylistä kuin tässä, että me annetaan kovaa painetta ja pyritään ristoilta, että pelaamaan sitten pysymään kiekossa. Että samanlaista kamppailua, tämmöisiä pelejä pelataan, niin kyllä se jää vastuulla pistettä lähes. Tervetuloa Mestisrunkosarjan avanneen JYP Akatemia Keupa ottelun jälkeisen lehdistötilaisuuteen. Lehdistötilaisuus menee sillä tapaa, että otetaan ensiksi valmentajien kommentit ja sitten medialla on vapaus kysyä kysyttävänsä. Otetaan ensimmäisenä valmentajista Keupa ja Ville Nieminen. Joo. Tästäkö vaan? Joo. No niin, joo. Mitäs tuosta pelistä nyt sanoo? Jääkiekossa on 4 pelitilanneroolia, me oltiin me pelattiin 5 roolia, eli katsojan roolia. Sillä ei kauhean pitkälle pääse, mutta meillä oli selkeästi ongelma, että me oltiin telineissä, me oltiin pikkusen pelokkaita, me nähtiin Akatemian ketjukokoonpanot netistä ennen peliä ja jännitettiin sitä ottelun alkua ja ehkä samaan aikaan unohdettiin se, että runkosarja alkaa. Kiitoksia ja sitten JYP Akatemia ja Jukka Ahvenjärvi. Kiitos. Erittäin energinen tulo tuohon ensimmäiseen erään, eli sitä mitä me haluttiin, että me ollaan jalalla erittäin vahvoja ja saadaan pelirytmit sillä tavalla, että pystytään vyöryttämään suorahyökkäyspelaaminen ja jatkohyökkäyspelaaminen sinne jatkuvasti maalia kohti. Sillä päästiin peli vahvasti kiinni. Toinen erä oli huomattavasti tasaisempi. Meillä ei ollut ihan riittävää tasapainoa hyökkäysalueen häiritäpelaamisessa ja sitä kautta keskialue lähti valumaan ja oma alueen pelaaminen oli hiukan epäselvää siinä, mutta selvittiin siitä toisesta erästä myös puhtain paperein. Kolmanteen erään sitten vastustaja löysi vielä mun mielestä niin oikein vaihteen tuohon pelaamiseen ja lähti kehittämään sitä omaa pelaamista ja oli hyvässä rytmissä. Mutta saivat laadukkaa paikan siinä ylivoimalla ja siitä yhden maalin. Mutta sitten vielä tuossa lopussa niin kova paine heiltä ja saatiin vähän sillä tavalla mitattua tuommoisessa pelihetkessä olla johtoasemassa niin sitä oman alueen puolustuspelaamista ja se kuitenkin hoidettiin sitten kunnialla. Erittäin tyytyväinen koko joukkueen panokseen tänään Veini Vehviläisen suorituksen maalissa ja tuohon ilmeiseen, millä me tänään tultiin, että hyvä, energinen ja periksi antamaton ilta meiltä. Mutta muistetaan, että yhdelle ottelulle ei voi tässä sarjassa antaa hirveästi painoa, että matka on vielä pitkä. Mutta ansaittiin 3 pistettä ja totta kai ollaan siitä iloisia. Kiitos. Kiitoksia valmentajat ja sitten on median paikka kysyä, jos kysyttäviä on. On ja ei. Eli ei koskaan tiedä. Emme tiedä. Mennään rauhassa aina eteenpäin päivä kerrallaan. Ja kliseisesti, niin kuin aina sanonut, niin meillä on aina paras kokoonpano silloin, kun niin pelataan ottelu. Oliko vielä? Ville, minkälaiset valmentajan mietteet oli nyt, kun oli kuitenkin ensimmäinen ottelu, sarjaottelu valmentajalle? No tietenkin, kaikkia jännitti. Ihan yhtä lailla mua jännitti kuin pelaajiakin ja kyllähän se meidän kaikkien suorituksessa näkyy, eihän sitä piiloon voi mennä. Tulos on täysin oikeutettu. Ero oli just ton mittainen. Miten se näkisit, että esitykseen vaikutti se, että teillä on kuitenkin ukko on tullut ja mennyt aika paljon, että on päässyt varmaan joukkueena harjoittelemaan ihan riittävästi?
No, mä en ihan usko siinä mielessä siihen, että meillä oli tuossa harjoitus, me saatiin hyvä harjoituskausi alle, me jouduttiin pelaan tai saatiin pelata pienillä kokoonpanoilla, eri ketjukokoonpanoilla, vajailla kokoonpanoilla, kaikki sai paikan näyttää, niin kuin tänäänkin, kaikki sai taas paikan näyttää. Oliko lähde tänään Lukossa? Joo, lähde pelasi tänään Lukossa. Ja oliko medialla vielä kysyttäviä? Niin Ville, puhuisin jännityksestä näiden vastustajan keskustelun. Se teitä rupesi jännittämään, kun te näitte, että siellä on näitä liikaa. Meillä on 10 pelaajaa asuu Jyväskylässä ja sen verta pelannut JYP Akatemiassa. Täällä oli katsomossa oli sukulaiset ja tyttöystävät ja kaverit ja sitten ei kuitenkaan pystytty, jännitettiin liikaa sitä alkua ja seisoskeltiin eikä päästy toimiin ollenkaan. Ja sitten vielä medialta kysyttäviä. Mitä sä Ville näet, mitä sinä pelissä eniten klikkasit siinä alussa? Noin peli. No, jos rehellisiä Ilkka ollaan, niin mikä siinä pelissä sitten ensimmäisessä erässä olisi toiminut, voidaan kysyä näinkin päin. Ei me mennä piiloon, me mennään huomenna kohti uutta päivää ja katsotaan peiliä ja katsotaan sitä peliä, että mikä meni pieleen, että ei onnistunut mikään. Se on vaan kylmä fakta. Meillä oli hyvä harjoituskausi. Me ei ehkä kohdattu näin kovaa joukkuetta, niin kuin me tänään kohdattiin ja unohdettiin, että tänään on ensimmäinen runkosarjapeli, harjoitusotteluiden valmistautuminen, pelitempo, kaksinkamppailuvoima ei riitä. Ville. Käykö mielessä missään kohtaa maalivahdin vaihto porukan herättääksi? Sanotaan näin, että mä päästin meidän maalivahdin pois sieltä 2 erän jälkeen. Joo. Vapautin hänet siitä kurituksesta. Joo. Jos pelaajat ei puolustaa noin huonosti, niin ei karjalainen ansaitse olla maalissa. No niin, sitten vielä. Raketilailla tuli kysymyksiä, mutta tässä vaiheessa aika mennä nukkumaan ja päättää tämä lehdistötilaisuus. Oikein mukavaa illan jatkoa teille ja tervetuloa mukaan uudestaan, kun JYP Akatemia ensi viikolla jatkaa Jukureita vastaan.